Hello! Täältä Espanjasta. Joo, mä ajattelin, että mä kuvaan tai otan teidät taas mukaan mut tähän päivään. Te toivotte näitä vlogeja niin paljon, musta on kiva tehdä näitä, joten here we go! Aamupäivällä. Mä otan hiljemaa. Tänään meitä väsytti, tai ainakin mua, aika paljon. Mä heräsin ekan kerran 7:30, mut sit mä olin silleen ja katsoin puhelinta. Mä olin, että ei, mä jatkan vielä unia. Me nukuttiin 9 asti. Sit mä söin, tein koneella hommia ja sit me lähdettiin vasta ulos. Ja sit mä päätinkin tehdä ekstemporeitumiseen tai tolla. Mä saan puhua mäkivetoja. Sitten ekaa kertaa mä kävin pulahtaa tuossa altaassa. Ja voin sanoa, että se kyllä piristi päivää tai herätti niinku tähän. Okei, nyt kyllä Red Bullia, koska ei oo päivää ilman. On, mutta harvemmin. Nyt mä voisin alkaa meikkaa ja jatkaa koneella hommia. Se semmoista. Kyllä siis elämä täällä, niin... No. On aika täydellistä. Nyt me ollaan tekee lounasta. Mä oon syönyt aika paljon niinku riisiä ja kanaa täällä. Nyt mä haluan pastaa. Oikeastaan mulla on vaan kanaa. Mä teen jonkun tommosen tomaattikastikkeen jonkun. Siinä tuli mun tämmönen tomaattinen kanapasta. Bibi ainakin chillaa. Tässä on mun snäkki ennen treeniä. Siinä on tommoset protskurahkaa, maitoa, bensasmustikoita ja muroja. Kerkes tulee vähän nälkä, tossa lounaasta on jo kohta kolme tuntia. Tää, sit mä käytän Bibin ja sit mä lähden salille. Laitoin myös pyykikoneen päälle. Se on täällä keittiössä. Tää mun ajaminenkin täällä on alkanut sujua paremmin täällä manuaalilla. Ei oo enää ihan niin paljon. Haluaisin vasta sanoa, että ei oo enää niin kengurubensaa. Yeah, okay. Thank you. Että oli hyvä treeni. Ai että. Nyt mä ajattelin, että mä voisin soittaa mun siskolle. Lupasin, että me soitellaan tänään, niin Siis kyllä mä voin sanoa, että kyllä mä näkisin mun arjen kokonaan täällä. Ehdottomasti. Siellä mun kippo odottaa. Tuntuu sit varmaan tosi luksukselta ajaa omalla autolla. Pääsee Suomeen. Vastaakohan se. Mitä kello on Suomessa? Okei, no sanoksä sille vaikka, että soittaa selkeä? Joo, sano. Okei, hyvä. Okei. Moi. Mäkin lähtö. Ei saakeli. Ja nyt tuolla tulee autoikin sikana. Tässä tulee mielenkiintoista. Noniin, kuunnelkaapa tää. Ei, tää meni smoothisti. Piti mennä sen kanssa pelaa sunnuntain padeliin. Nyt oli ihan kiva. Oli. Siis vitsi, nää päivät menee nopeasti. Kello on 8. No mä juttelin äsken Sofian kanssa joku 45 minuuttia puhelimessa. Nyt mä teen tämmösen pikasiivouksen. Saan huomenna vieraita. Tai vieraan. En mä voi laittaa. Ja laitan pyykit kuivuun itsensä ja tällaista perus. Ja sit mä haluan mennä kyllä suihkuun. Ja Bibin kanssa iltalenkki alkaa rauhoittua.
Me käytiin Vivin kanssa iltalenkillä ja nyt mä teen vähän vielä hommia. Mä kysyin mun valmentavilta, että mistä liikkeestä ne haluaisi vinkkivideoa, niin sit ne ehdotti. Ja mä tänään salilla kuvasin kaksi, niin mä otan nyt voice-overeita ja sit mä vielä lähetän nää. Tässä esim. Tossa kun te otteen tosta tangosta, niin kädet ei enää irti. Stoppereita ei saanut laskettua alaspäin, mutta riittää yksi askel taakse. Tärkeää on pitää rinta pystyssä. Se olisi iltapalaa, mulla on kaksi leipää, valkoista yksi kokonainen ja sitten on tämmösiä muroja ja rahkaa joukossa. Hyvää huomenta! Mä oon siis tänään pesu hiukset, uivannut ne, laittanut pyykit tai lakanat vaihtoon ja nyt kello on 10, mulla alkaa etäpalaveri Suomeen, joten let's do it! Miten menee? No kaikki kuule hyvin. Sä hehkut, loistavaa. Mä hehkun. Loistavaa, hieno juttu. Onko saanut nyt levät riittää, että me tehdään, että sulla on tiimi, joka niinku auttaa ja tekee sun kanssa tätä koko juttua. Eli sulla on parhaat mahdolliset avut. On aika ankeeta, mutta ei se tunnu täällä edes niin ankealta, mitä se on Suomessa. Tää on toisaalta ihan rauhoittavaa. Ulkona sata vettä, niin aina kun Vivi kastuu, niin... Siin tulee villi! Tuleeko susta villi? Tarkennaa. Okei, mä äsken laitoin mun valmentaville toisen niistä vinkkivideoista ja kävin jotain viestejä läpi ja nyt olisi aika lähteä lounaalle. Me päätettiin, että mennään käymään lounaalla ja sitten pitää tehdä ruokakauppa, koska jääkaappi alkaa olla aika tyhjä. Se on ainakin plääni. Katsotaan, onko tänään salipäivä. Mä oon oikeesti hirveä jotenkin hedari. Ja mä oon nyt vetänyt kaksi päivää niin kuin kovia treenipäiviä ja mulla on ollut tavallaan tupla treenipäivä. Mä oon tehnyt aerobisia ja sit mä oon tehnyt salitreeni. Ja mulla on kaikki lihaksetkin ihan kipeät. Kiva kun mä teen tälleen, koska mulla on siis olkapäät kipeät. Mutta nyt lounaalle. En tiedä vielä minne, mutta mä haluan jotain semi-freshia. Ja annetaan pikku huomio mun hiuksille. I freaking love them. Miks mä puhun nyt yhtäkkiä jotain englantia? Se on ne kukaan ei osaa puhua englantia. Ei vaan. Nyt tulee fakta. Mä voin sanoa, että mä osaan puhua englantia. Ehkä isompi asia on se, että mä en niinku uskalla. Mä jotenkin mua ujostuttaa se. Siis täällä kun mä oon yksin, mulla ei oo mitään ongelmaa. Siis mä en niinku enää jännitä sitä yhtään. Siis mä oon ihan niinku, että mä puhun ja mä oon oppinut ihan sairaan paljon. Niinku mä oon ollut ihmisten kanssa, ne ei puhu suomea. Mun on ollut pakko. Ja mä oon käyty tosi diippeäkin keskustelua. Siis oikeesti tosi. Mä oon kertonut mun elämää. Niin kyllä voin sanoa, että on ollut pikkuharjoitusta. Ja jos mä en tiedä jotain sanaa, niin sit mä oon selittänyt, mitä mä tarkoitan ja on ymmärretty. Siis tää kyllä kasvattaa ja opettaa kieltä. Et siis, katsotaan, niin eikä mä jossain kohtaa ala puhua englantia täällä YouTubessa. No ei. Se olisi ehkä liian niinku kringe. Tai en mä tiedä. Kertokaa. Joo, nyt on siis sunnuntai. Mä editoin tänään tätä videoa ja tajusin, että mähän en ottanut mitään lopetusta tähän. Yllätys, yllätys. Mulla tuli se vieras ja mä kyllä osasin arvata, että mä en välttämättä pysty keskittyä kuvaamiseen. Meillä oli tosi kiva 3 päivää, käytiin treenaa, tehtiin ruokaa ja töitä ja niin poispäin. Mutta se siitä. Mä halusin tähän loppuun tulla sanoa muutamia ajatuksia täältä Espanjasta, koska itse asiassa mulla on enää 1 viikko jäljellä. Mä mainitsin siinä edellisessä videossa, että mulla on yksi sellainen työjuttu, minkä takia mä joudun ehkä lentää Suomeen. Niin tuun Suomeen, on hetken aikaa ja katsotaan sitten, että milloin tänne palaisi takas, mutta aion kyllä palata. Mä haluaisin sanoa sen, että te varmasti moni tietää, mä oon käynyt siis elämässä niin isoja asioita läpi, en tarkoita viime vuotta, vaan siis ylipäätänsä tosi isoja asioita ja isoja vastoinkäymisiä ja sellaisia, mistä mä en ole puhunut. En tiedä, tuunko puhumaan, sen aika ei ole nytkään. Mutta tää, miten tää alkuvuosi on alkanut, niin mä oon jotenkin oikeasti ihan sanaton. Siis tapahtuu nyt peräjälkeen tosi hienoja asioita, mahdollisuuksia, mutta mä koen, että mun on pitänyt eka käydä siellä pohjalla, että mä voin tuntea tämän hyvän olon ja jotenkin universumi nyt oikeasti syöttää hienoja asioita ja mä aion tarttua niihin. Ja mä oon joka päivä oikeastaan itkenyt sen takia, koska mä oon niin kiitollinen, mitä tällä hetkellä mun tapahtuu. Siis semmosia asioita, mistä mä oon unelmoinut ja jotenkin mä en tiedä. Tän pointti on nyt vaan se, että jos sulla on siellä oikeesti vaikea hetki, niin luota muhun, kun mä sanon, että niitä on kaikilla ja sen jälkeen oikeesti paistaa aurinko ja jotain hyvää tulee tapahtuu ja sä tuu tajumaan, että niinku kaikella on merkityksensä. Ehkä se on se, että sun pitää kasvaa ihmisenä, sun pitää vähän katsoa peiliin. Mä oon tehnyt niin, mä oon kasvanut tosi paljon, tää on opettanut hirmu paljon, tää on itsenäis, tai niinku mä oon tullut vielä enemmän itsenäisemmäksi.
mä oon itsenäinen, mut vielä, ja osannut arvostaa tosi paljon eri asioita ja semmosia perusasioita. Oikeesti luota siihen, että kyllä niin kun sitä hyvää on tulossa. Se on ehkä viikon päästä, on ehkä kahden viikon päästä, mut se on tulossa. Tai vuoden päästä. Mut se on tulossa. Ja mä oon sitä mieltä, että joku tuolta ylhäältä oikeesti testaa niitä vahvimpia. Niille tulee eniten vastoinkäymisiä, mut sä oot itse se, kuka päättää, miten sä reagoit niihin. Niin kun, annaksä sen valtaa kokonaan vai oot hetken aikaa rikki ja sit sä nouset sieltä. Koska vaan sä päätät, miten siinä käy. Mä haluun auttaa ihmisiä, mä haluun inspiroida. Ja multa itse asiassa alkaa kohta pyörimään noin mun online-valmennukset, eli henkilökohtaisempaa valmennusta. Nytten ystävänpäivän aikaan mulla on kamppis hinta, mä laitan linkin tuohon alas. Minimikesto mun valmennukseen on 3 kuukautta. Ja kuukausihinta on normaalisti 150, mutta nyt kamppishinnalla te saatte 130. Ja mä otan siis tietyn määrän vaan valmennettavia mun henkilökohtaiseen online-valmennukseen. Eli kaikki tapahtuu verkossa, sul tehdään sun tavoitteisiin nähden omat ohjelmat ja näin. Ja mä oon sun apuna koko niin kun ajan, oli sun tavoite mikä tahansa, mä haluan auttaa sua. Jos sulla on vaikea elämäntilanne, mä haluan oikeesti motivoida tsemppaa, ei vaan treeniä enää muutakin, vaan jakaa tosi paljon muitakin ajatuksia, mitä mä oon oivaltanut. Niin kannattaa hyödyntää se, jos sä haluut mun tiimiin. Mut tämmösiä ajatuksia tällä kertaa. Mä oon maailman kiitollisin ihan perusasioista. Mulla on ollut oikeesti tosi hyvä olla täällä. Ja mä oon nauttinut super paljon olla yksin. On ollut kiva tutustua ja nähdä ihmisiä, mut kyllä mä niin kun tykkään olla myös tosi paljon yksin. Huomenna mä saan mun siskon tänne, joten sekin on myös erittäin kiva. Kiitos hei, että sä katsoit tän videon ja muista laittaa peukku ylös, jos sä tykkäsit. Ja muista tilaa mun kanava, niin me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!